Koivulan kaupungin osasta löytyy Pippingin polku ja Beata Marian polku. Joseph Gustav Pipping oli usean lääketieteen alan professori. Lisäksi hän toimi Turun Akatemian rehtorina. Kaupungin lääkärinä toimiessaan hän taisteli väsymättä kulkutauteja vastaan. Pipping puhui rokotusten ja terveellisten elämäntapojen puolesta sekä opetti muita rokottamaan. Hygieniaa korostaessaan hän pyrki löytämään ratkaisua kaupungin juomaveden huonoon laatuun. Lääketieteellisistä ansioistaan hänet aateloitiin Pippingsjöldiksi. Pipping asui Turun Herrain kulmalla Aurajoen rannalla Kvenselin talossa. Siellä toimii nykyään apteekkimuseo ja Kvenselin talo. Se on yksi aikakauden parhaiten säilyneitä säätyläiskoteja Pohjoismaissa. Ensimmäisen vaimonsa kuoltua Pipping meni vuonna 1800 naimisiin Beata Maria Arnellin kanssa. Heille syntyi 10 lasta. Pippingsjöldien talon sisustus edusti aikakautensa tyyliä ja siellä kelpasi järjestää ylellisiä illanviettoja kaupungin seurapiirille.